Sos. Joo, nyt on kakkoskierroksen aika tuomiokuppi. Ei kun mikä... Kyllä. Ei kun mikä, ei tää tuomio, kun se on Mario Kartti. Mikä tää on kun... Rankasukappi. Rankaisukuspi. Nyt lähettiin. Kyllä, reippauskuppi. Ja start. Sit lähettiin. Kyllä. Ensimmäinen neljästä. Tämä huutaa mulla zeroa heti, kun heitettiin, että peli päälle. No niin, nyt käytetään taas kaikki kolikot. Oh, banaani! No niin. Oh, mä sain banaaneja. Niin järkevää. Saa banaanit ja aloitat boostilla, selvä. Kyllä. Banaani ja moottori. Banaani ja battery. No, tää onkin semmonen biomoottori, että tuota. Niin kyllä se on biokaasua sinne. Tungen pari banaaneja tonne tankkiin. Millä ajan sä oot se Tilesilla? Mä äänäsin, että mä ne yrittäisin sun Tilesilla tänne. Hyi helvetti, mä menisin mennä tonne järveen. No mitä paska tapahtuu? Niin ne vaan yhtäkkiä on paiskattu vittu ilmasku. Älä nyt ei viitti mies. Mie vaan oon härski silli nyt. Nyt lähettiin mutta tosta noin. Ajattelin kyllä mennä sinun ohi tässä näin. Otakaan toi nikka pois tosta edestä sitten. Ei paska, mä lähdin gridaan väärän suuntaan. Niin älä, mä... Mä oon tehnyt taustatutkimusta tästä hommasta kyllä, kun mä katsoin sun videon. Ai. Mä tiedän kyllä, että miten sä menet tän kisan, niin mä ajattelin voittaa sut. Niin varmaan. Aika kovaa halu olisi kyllä vähän. Reippaa noin. Sähän kyllä niinku näet nyt päiväunia, että jos siitä lähdetään liikkeelle, mut niin... Mut on kyllä ilta, niin saatan nähdä kyllä vähän iltaunia tässä. Kyllä, ja sä saat tuosta tuommoisen pienen penetroin. Ei perkele. Joo. Yeah. Voisin kyllä mennä tässä oikoreidistä ja mennä seinään sitten. Kyllä. Minä voisin vaan tästä niinku näin nätisti ohitella, niin... tuu ongelmiin. Sun kohan näkyy tähtäin, mut mulla ei mitään ammuttavaa. Ei kun mua ammuttiin niinku semmoselle vitun dronel, mut mä niinku väistin se kun mulla oli turboa. Eiks no ihan sama asia kun Mario Kartissa on punaiset kilvet? About joo. No mutta vois vaan suoraan oikeesti olla se punainen kilpi. Ripoffaa vaan suoraan, ei tarvi laittaa mitään lumipalloa. Niin tai kilpi, niin lumipalloi tai vastaavii. Jep. Kaks tei. Ui! Temppu! Temppu! Jee! Mones sä oot? Mä olisin niinku kolmas. Mun täytyy ottaa vähän kiinni nyt täältä kyllä. Kyllä. Oho! Nyt on kyllä kaikki tähtöiset koolla. Nyt aletaan ilmattaa ilmatukkeen. Toivottavasti tää tekee ei, jotain. Ei ginos! Tampu vaan sivuille, mitä saatanan hyötyy tästä on? Ei penis puppuhaulikkoon, no niin. Toi All-Starin takia menisin ajaa seinä. Tässä on muuten nyt sellainen mielenkiintoinen sellainen medikaalinen tapahtuma oli, että ennen kuin ruvettiin rekordaamaan, mulla on jalka puutunut. Nyt ruvettiin rekordaamaan, niin mulla ei enää jalka puutunut. Ai, se on, kato kun pelaa Meitsinkaan, niin kaikki tauit pahaa. Olis voinut huomata pari syöppää tosta vielä ennen kuin ruvettiin rekordaamaan. Ois parantunut nekin saman tien. Shogunilla on All-Star, sillä on about pelin paras All-Star, jos siitä minkälainen se on? Se vaan heittelee ihan vitusti tulilohareita. Joo. Niin mulla tulee vene, joka ampuu sivuille. Eli yhtä kuin eteen mitään. Yes. Voi lekaa meisseliharkkomies. Mitäs nyt lekaa meisseliharkkomiehelle tapaa? No kun tuli vähän dronea taas. Kyllä. No nyt vetää kunnon turbopuusti hei. Mä oon Pimp Myride. Mä oon. Joo. Kyllä. Oho, tää on muuten viimeinen kierros. Mitäs se nyt niin sattu? Nyt ei vittu, jos tää menee vittuis. Oh, ei mennyt. Ai, mä pääsin ykköseksi. No, joo. Ajattelin silleen, että mä oon neljänteen. Mut mä pääsin tonne oikkariin boostille. No, onne kaikki muutkin meni sinne, niin se ei auttanut mitään. Niin. Ja kun nää tietokoneet liian täydellisiä tässä, ne älyy mennä aina tosta. Kuka vittu on Pudding? Se on joku vittu laulu. Musiikkipeli olevina tai jotain, en minä tiedä. Ei harma, että hajuu kyllä niinku oikee, aikuiset oikeesti. Nyt otetaan taas yli 9000 expoa täällä. Täältä ihan vitummoista experienceet niinku häkästään, että oisko Tilesille level 3 kohta. Meikällä on 4,2 no leveliä täällä. Joku 4,25. No ei sitten Tiles, jos et haluu leveliä, haista paska. Nyt tän sun varo valkaa kenttä, muistatko? Okei, okay, mä haluun sen Super Monkey Ballista sen radan. Onne sit näin on, niin ei kun mä katson hetki, että mä otin sun uskallessin. Et ota vitus Nykkelssoniä, vaikka mä en pelaakaan sitä. No niin.
No niin, mitä valkattiin rata? Ota tota... Pitikö ottaa vaan settingsiä? Tai optionsi vissiin. Joo, se. Rase. Niin mikä sen kentän nimi oli? Se oli jo, en mä muista, mutta se on puolista. Se on vissiin nyt ihan ekoi. Onks se toi... Templetrople? Ei. Eikö se muka kuulo se? Onks se toi? Näy, siinä lukee Super Monkey Ball Hulu. No, en minä tiedä lukee. On toi, joo, on. Joo. Mä haluun sen, niin, että on kaunis. Siinä on paras musaakki. Ai musaakit on siellä hyvä. Musaakki on toi, siellä on musaakit siellä. Mansikka! Mä en sano mitään. Mut mä voitan silti, koska mä oon niin pro. Kun on longe porno hissimusiikki. Kyllä. No niin, taputellaan käsi yhteen, niin voitetaan. Nyt tuli boosti. Nyt lähti. Eiks toi ime Danis ja Patricks on muuten joku NASCAR-kisaaja? On vissi. Joo. Mitä varten se on tungettu tää? Jollakin lisenssillä keksitty, että hei, annetaan sille lisää massei. Ei perse, mitä melkein ajoi seinää. Mä yritin liftaa sut helvettiin tää. Mä menen tästä ohi. Nää lähden nyt viitti, baby. Kyllä mä nyt vähän sen meinasin. Ihan mussukka. Pikkasen vaan hanipuppeli. Ihan pikkasen hellästi meinasin vähän sitä hivellä ohi. Kyllä. Ei vittu toi Knuckles hivelee mua sen nyrkeä. Se on semmonen hiveliä. Vittu vanha kunnon naisten hakkaa ja vaimarit päällä joka päivä. Ihan joka päivä kyllä. Kyllä. Heittää naiset seinään. Ja nauttiin siitä seinässä. Nauttiin siitä seinästä. Niin silleen vaan siitä niin. Ottaa semmosen, millä saa seinästä irti sen semmonen lasta ja sitten vetää sen sitten. Saukkaraudallahan seinästä otetaan juttuja pois. Ottaa ne on kakkosnelosen ja sillä rupee raaputtelemaan. Kyllä. Mitä helvettiä meemmee? Nei mee. Oi hit. Onko täällä meemuja? Meemmee nyt vittu sitä. Mun ite teet. Aika napsaka läppä. Aika paha oli kyllä meinasin lähtää helvettiin täältä. Mä vähän niinku näin tästä, kun mä oon sun takana. Aha, mä tarvin vissiin jonkun itemme. Et tarvi. Aha, otetaas tommosia. Kuka vittu ajaa kännistään? Ai se on toi, ei ton taksikuski, no ois pitänyt arvata. Oi! Kuka Allstar? Meinähän se täällä vetelle noin. Mikä ton Allstar se on? Joku vittu paska lentokone. Mihin vittu on muuten joudun nyt? Ei mitään. Mä luulen, että menisin ulos radaan, mut en lentänyt. Tää on muuten taas ihan päin helvettiä tää kisa, kun äsken pärjäsin hyvin. Nyt, joo, munkin tän Allstarsin ja voitan valtias. Miltein laukesin. Melkein voitin jo. Melkein oli voitto jo varma, mutta sitten tulee joku vitun G.I. Joea ja pudingi. Ja täällä on niinku swarmei. Mitä? No vaan imin on kaikki itemmit tosta. Imusta puheen ollen pärjään aika hyvin. Monesko sinä nyt sitten luulet olevasi? Luulen olevan ensimmäinen, mutta olen seitsemäs. No, minä olenkin niinku kolmas, että minulla on tässä tämmönen ihan nätti tilanne. Että tosta on muuten hyvät boostit, kun vetäsee tempun tohon heti ton maaliviivan jälkeen, tohon alamäkeen. No niin. Sit pääsee kunnon hyppyn tekemään niinku... Tossa no kuusnepaan Rainbow-raadissa konsana. Kyllä. Nyt täytyy ottaa joku hyvä itemi. Boosti, no se on ihan mediumi. No niin, meemme, painuhan nyt täältä. Monen teot. Mä en tiedä, mä oon vähän niinku ylösen ja kakosen välillä. Aha, et ootko niinku. Sulla on aika hyvä tilanne, koska ykkönen on ykkönen ja kakkonen on ykkönen, niin sä oot vähän niinku. Sä oot aika niinku voittanut tän pelin tässä pikkuhiljaa. Kyllä. Ei perkele kuka! Mitä? Ei mitään, joo. Joo, no, kaikki pystyy... Mitä vittua tää? Wow! Pystyy imee kaikki itemit koko ajan. Tuki vaan niinku ohjuksi ihan saatanas melkein sain osumaan. Stunt fail, he nyt oikeesti. Nyt ku... Ei vittu mitään blowfissi. Ei nyt peatti! Ei ku mikään helvetti sä olit. No älä työnnä mua nyt kyllä yhtään mihinkään. Ei, tää meni aivan päin vittu. Tää meni! Satana! Ei pysty! Kyllä on. Nimittäin mä olisin pystynyt saamaan tosta vielä yhden itemin, mut sitten toi Eggman imas kaksi itemiä siitä. Eggman onkin niin vitu läski. No, minä kyllä tykkään ottaa kaksi. Minä otan kaksi, mulla tuu enemmän sisääni.
Kyllä mahtuu, kyllä molemmat poikittain. Aha, sulla on nyt niin kun... Eiku, eihän tossa edes näykään yhteispistettä. Ei näy. Miksi minun hahmoni ajaa seinään niin kun spontaanisesti, kun tietokone ajaa? Se katsoo, että aha, pelaa Tailsia, voisi tehdä itsemurhaa. Kyllä. Älä nyt Tailsia vähän niinku nöyryttää, että kyllä se nyt tulee kohta se kassitus. Kami pitää pistää pyörimään. En mä oon luvannut tähän mitään. Jääkkä ovella. Kakkosneloskämmi. Kyllä. No niin, sitten. Optionssi. Rase. Ja nyt teen valketaan kenttä täältä. No mikähän olisi joku semmonen siedettävä. No aina meni otettava vähän rulettia tähän väliin. Ai. Kulette ruudi. Sitten otan täältä Yseen, koska sitä ei ole vielä tässä videossa nähty. Ja sitten starttia. Eikö tää kolmoskisa on? Tää on kolmos. No niin, nyt hei, kun on boostit, hei baby, nyt anna jotain. Anna pikkasen jotain. No niin, stunt boost. No niin. Tässä paradaas ei vaan hirveesti stuntteja pääse tekemään. No ei muuten pääsekin, meni on. Kassinopark, nyt lähettiin. Siinä meni niinku teikäpojan upgrade niinku hukkaa. Mä en saanut minkäännäköisiä boosteja. Kova oli yritys kyllä. Oli kyllä, annan tulle sen verran. No kiitos. Tuttu hyvältä. Oi. Eipä syvällä villiinnytä kuitenkaan. Mutta kun mä haluan villiintyä. Melkein villiinnyin. Miltein villiinnyin, mutta en kuitenkaan. Anteeksi valitus, melkein villiinnyin. No, nyt otetaan tosta itemiä. Mitä vittua nää nyt nää blowfishit tulee täältä koko ajan? Mä vihaan tota itemiä. Drift level 2 ja sitten tulee jääpallo perseeseen. Ei se mitään. Aha, nyt lähdettiin yhtäkkiä Candy Rivings. No niin, meemee painohan nyt sieltä. Sulla ei varmaan muuten ole ajokortti. Mulla on vähän sellainen fiilis. Tää on muuten aika läppä tää Ages-niminen hahmo tässä pelissä. Mikä Ages? Se on niinku Seega, mut takaperi. No ei, helvetti muuten. Aika nokkela, kato kun se on vielä niinku Seegan konsoleita niinku... Siinä, silleen nätisti, että olisiko se vene ollut niinku jopa Dreamcastin kontrolleri. Aha. Mut niinku mikä se hahmo on? Se on niinku Seega, mutta toisinpäin. Oi nyt muuten taivas varjelle! Oh, nyt ei kai tule penetration. Mutta on ihan paska tää kyllä, kun ammun sivuille, mitä helvettiä, kuka tän on suunnitellu? Ei no, tää nyt onkin ihan hyvä, kun sä tuut tuon viereen. No joo, mä ammuin ohi. No joo. Ei mitään. Ja mulla blokkas muutenkin, jos mulla olisi tullut jotain. En mä usko, että Astar, se pystyy blokkaan. Ei satana! Aha. No mä pystyykö... No ei. Mulla on niin vittu miehekäs auto, että mä en voi mennä kahden tommosen välistä. Hei, kuka meni ohi? Nyt tuntuu hyvältä! Oi! Ei jumalauta! Nyt lähettiin muuten... Ei vittu tää on muuten... Tää pitäis... Ei perkelee! Tää pitäis driftaa paljon jyrkemmin, että pystyis... Saatana! Tää menee jokaisessa kurvissa pitkäks. Mun pitää laittaa siitä drift boosti oikeestaan seuraavaan kisaan. Mä oon tottunut, että Mario Kartissa pystyy driftaa sille ihan älyttömästi. Ei kannata tottua liikaa. Pakko tottua. Valtias. Ei! Noniin. Kaikki meni tohon toiselle puolelle, ottaa ton itemi. Mistä mä saan itemme? Sä et saa itemme. Sä et anna sen itemme. Joo. Nyt tuosta! Oi! Yes! Yeah. Sinne meni. Tuttu jepalta. Kuka Jeesus sai All-Starsin vissiin? Kyllä. Joo, ei driftata vissiin enää yhtään. Nyt mä näen ton Agessin. Mä katson eka, että se oli Game Boy. Ihan suhteellisen onnistunut Sega kyllä, kun näyttää Game Boylla. Nyt hei baby oikeesti, driftaa kunnolla. Ei saatanoiti! Tää on ihan paska tää auto. Mitä helvetti? Tässä tää kenttä on vaan, tässä on liian tiukat noin kurvit. Vähän niinku... Vittu! Ei! Kyllä! Neljäs ei hoitaa voitin rampen. No mä oon ollut niinku
Viies, neljäs ja viies. Mennyt vähän enemmän vituis nää kuin viime kerran. Kyllä, kyllä. Tätä on rangaistuskappi, että tässä nyt rankaistaan. Rankaistaan. Raiskaista, ei kun rankaistaan. No niin, hei, nyt mä valkkaan vikan kentän. Ei kun mä valkkaan sisään. Ei kun minä valkkaan, jumalauta. Ei mä saan valkkaa, koska mä häviin. Damnation! We are damnation! No ehkä mä nyt annan sulle sen verran sitten, että sä saat valkata viimeisenkin. Mun pitää ottaa semmonen, missä mä tuun ekaksi ja sä tuut vikaksi, sillä mä oon voittaa vielä. Ai. No kuinka paha... Ei, yleis... No joo, sun pitää kyllä hävitä ihan vittusti, että mulla on mitään maheksi. Kyllä. Tässä vaihdetaan game modea kokonaan tästä lennosta. Nyt on kyllä niin eeppinen kuin ensimmäinen kenttä. Ai. Nyt mä hävisin. Mä en voi voittaa tässä radassa. Tää on liian miehinen rata. Noniin, onkos mulla jotain kunnon... Onko se handling tää... Se on se kurvailupaska. Joo, kyllä mun täytyy ottaa toi balanssin, että mulla on vähän parempi drifti. Koska ei tuon speedillä ole mitään väliä, jos mä menen täysin seinään koko ajan. Päätin vain hulauttaa pikasen vettä. Anteeksi, juon vettä. En pyydä anteeksi. Koska veden juonti pitäisi olla standardi. Joo. Ylä. No niin, nyt lähtee. Mä en tajuta, että boosti juttuuko nyt niinku yhtään. Oh, kyllä mä vähän... Ei! Sain. Oi, nyt lähti! Mikä tuon nimen tähän nimi on, joka heiltää tuot lippuun tossa alussa? Mä en muista, mutta se on joku Seikan peli kuitenkin. Olisiko se ollut... Staffy. Oliko? Ei, kun voiko olla, kun se on Bravlissa, eihän se nyt vittu voi mitenkään olla. Ei voi olla. Tänne olihan Sonickin siellä teisen puoleen. Ei. Ja... Snake. Ei perkele! Joo. Lievää alireagointia. Good day! Joo. Tää on muuten niin parempi kyllä. Mä kyllä niin oikeesti tuhoan sut nyt, kun tää auto on paljon parempi. Niin varmaa! Nyt mä... Ois pitänyt ottaa saman tien tää. Sä puhut nyt tuhomaisterille! Aha. Mut mä oonkin Rapenator. Oh. Oh. How about you suck my dick now? Aha. Lentokone. Mut se kyllä. Lentokone on aina jotain tunnin myöhässä, niin sä... Tää on ihan niinku... Hävisit perinnä. Kyllä. Mutta Tails muuttui lentokoneeksi, mutta näistä syistä lähti myöhästyy 3 tunnilla, joten voitte mennä hotelliin nukkumaan. Ja. Otetaan tää kisa nyt ekkaan ja katsotaan sitten tota noin. Tois testis tämmönen itemi täältä näin, tätä kokeilee. Nyt tuli vielä aika hyvä itemi! Stunt fail! Mitä helvettiin viimein läppi? Tää nyt... Uloste! Mitä uloste? Hei! Hei! Aita! Sinne meni! Jes! Oh! Kyllä! Aja, saatana! Nyt! Blowfish on niin hyvä itemi! Älä ammu vaan penalti! Aja nyt sitä saatana venettä! Nyt! Aja! Mene kovempaa! Ammu! Ei! Mitä? Ei vittu! Ei voi mennä tälle! Ei vittu! Voitanko minä jopa voitolla? Ei voi vittua! Ei saatana! Vittu! Oho! Mun... Saanko tippua tavarat pöydältä? Ei siis... Ota boosti! Ole ensimmäisenä! Aja vittu seinää ja joudu kääntymään kokonaan uudestaan! No entäs mulla? Ole joku kolmas! Joku ampuu itemin, lennät vittu... Käydyt 180 ja ajat taaksepäin! Vittua! Mitä teemme? Hei, mut mitäs tää nyt oikein toimii, kun me ollaan monot voittu yksi kuppi? Ei tässä mitään järkeä. Pitääkö meidän ottaa sit niinku vielä viimeinen tuomio? Kyllä me vissiin pitäis ottaa. Meidän on pakko ottaa huomio. Joo, on pakko ottaa vissiin vielä. Joo. Paitsi et nyt pitää kyllä ottaa uusiksi tästä taas tää. Joo, nää viimeinen kuppi ja näin pois. Joo.